Rekisteröityminen. Flickriin rekisteröityminen tapahtuu etusivulla olevasta Create Your Account-painikkeesta, jota klikkaamalla avautuu uusi ikkuna. Rekisteröityessäsi sinulla tulee olla tili Gmailissa, Yahoossa tai Facebookissa, sillä vain näillä tunnuksilla voit käyttää sivustoa. Valitse jokin näistä kolmesta ja kirjoita kenttiin tunnus ja salasana. Tämän jälkeen sivusto kysyy, saadaanko alla olevat tiedot jakaa Yahoolle. Klikkaa Allow-painiketta. Täytä oikea nimesi Name-kenttään, jonka jälkeen sinun tulee valita nimi, jota tulet käyttämään Flickrissä. Tarkasta nimen saatavuus Check-painikkeella. Kirjoita syntymäpäiväsi muotoon kuukausi, päivä ja vuosi, jonka jälkeen klikkaa Continue-painiketta. Olet nyt rekisteröitynyt onnistuneesti Flickrin käyttäjäksi.